Ne on niitä hyviä kysymyksiä, kuulkaas ihmiset. Hyviä kysymyksiä. Mennään. Pitäis toi varmaan laittaa tosta varmuuden vuoksi ensin äänet pois. Se olikin mukavasti 60. 60 noi äänet meinaa tossa ja hei, video on hei tulossa. Kattokaa. Kattokaa ihan mistä kohtaa vaan. Noin. Nyt se toimii. Meinaa palo päreet tänään. Tai en mä tiedä paloks ne päreet, mutta aina ei niinku oo sit ollut sitä. Tarvii saada aina semmonen motivaattori, että saa homman tehty. Nyt on taas yksi nauha, kun mä just pelästyn, että ei oo tallentunut, mutta on tää nyt onneksi tallentunut. Kasetti numero 407 ja tallennettu 20.2.23. Miss Skandinavia. Sitten on vampyyrin tappaja. Ja sitten on uusi iloinen teatteri. 26.9.99. En tiedä miksi mä oon senkin tallentanut, mutta huomasinpa vaan semmosen homman, että ei ollut muuten maikkarin logo silloin ajossa, että onko ollut logogeneraattori rikki vai mikä, mutta ja siihen aikaan muuten, kun analogiselta telkkarit kattelitte, niin mainos TV, kun niin ei silloin ollut, oliko silloin jo nelonen? Taisi olla, nelonen oli jo silloin, neloselta en tiedä, mutta kolmosella oli ainakin silleen, että kun katselit tekstitelevisiota, niin tekstitv-signaali meni poikki. Siihen kohtaan, kun tuli mainokset. No sehän johtui ihan puhtaasti siitä, että ne mainokset, kun on alueellisia ollut. Sitä mä en tiedä, miten ne tänä päivänä sen toteuttaa. Mutta kun alueelliset mainokset, niin se tuli, fiidi tuli sieltä niin kuin alueellisesti. Todennäköisesti asemalla oli systeemi ja siellä vedettiin varmaan ihan normaali videosignaali. Todennäköisesti ihan vaan vaihdettiin toinen lähde, kun se nimittäin tahtipulssi, mä sitä kyttäsin kerran, niin siellä tahdistuspulssi ei ollut samassa synkassa, niin se vähän niin kuin silleen meni silleen niin kuin vähän jännästi. No normi-ihmiset ei tällaisia kiinnitä huomioita, mutta mä en tiedä, mä en välttämättä ole ihan välttämättä normi-ihminen. Olisikohan tossa äänet kuinka kohdallaan? Tuolla olisi kyllä 99 vuoden nauhatarina. Tässä on äänet mettässä. Tai siis äänet on ihan ok, mutta siis niin kuin jos ajatellaan sitä hommaa, niin toi nauhuri on nyt, milloin nauhoitettu, niin se ääniraita on pikkasen eri kohdassa. Ja se tarkoittaa suomen kielen sitä, että kun mä en pääse tolla sitä säätämään, niin on tällaista. Tuolla olisi Viva Countdown 29596 MTV Gaala 2000 pätkä. Noita on muuten kiva katsella noita vanhoja juttuja, mitä täällä on tarjolla. Otetaan tosta noin taas. Katsotaan, miltä näyttää toi äänipolitiikka. Täällä onkin mielenkiintoisesti äänipolitiikka. Äänipolitiikka näyttää täällä ihan hyvältä. Kuva on vähän räkäni.
mut tahdistuu, signaalit on hyvät. Vähän on huono kuva. Kattokaa nyt itse analogista satelliittisignaalia. Olisi pitänyt olla vähän isompaa peiliä. Siikatkaas tosta. Näettekö? Siellä on oikeasti nyt sitä heikon satelliittisignaalin tunnelmaa. Ei se mitään. Otetaan se nyt joka tapauksessa siitä talteen. Sillähän tää nyt sitten menee. Nyt se onneksi toimii toi homma tossa. Tuolla olisi kasetilla 761, olisi Karpolla on asiaa 14.1.2001. 14.1. Kuningaskuluttaja 27.4.99. Mäkihyppyä menneiltä vuosilta. No niin, sit pitää painaa resettiä, kuulkaas täällä. Näytetään teille, miten painetaan resettinappulaa. Noin. Katsotaan vielä varmuuden vuoksi, että se menee niin kuin ok. Joo, hyvältä näyttää. Tasot näyttää hyvältä. Selvä. Pistetään kuulkaas menemään konjeelle tää. Siellä aikaisempi meneekin jo kovaa kyytiä. Mitäs me laitetaan kello? 14, 20, 14, 15, 16, 17, 15. Me laitetaan. No katsotaan nyt mitä toi kelaa tossa. Menee hetki. On tää kyllä oikeesti aika urakka. Onneksi tää on vähenemään päin nyt tää homma. Kyllä siihen nyt vielä jää muutama nauha. Jää siihen nyt sellainen varmaan satakunta nauhaa vielä laittamatta. 1300 nauhaa koneella, eikö se ole kiva? Eikö se ole kiva juttu? Voiko tällaiset kaarinat osais laittaa jotain hienoja kuvia sinne, mutta kun niillä on niin nykyihmisillä kiire, että ne ei kerkee. Ne ei vaan yksinkertaisesti kerkee tekemään mitään. Kerkiä tekemään mitään. Voi voi. Kamala, kun ihmisillä on niin kauhea kiire nykyään. Se on vähän... Se on tosi... ilkeä juttu. Eikö oo ihmiset? Se on vähän tällaista. Mutta olisi kiva, kun olisi niinku... olisi niin kuin näitä iloisia kuvia ja sun muita juttuja. On se sellaista. On se sellaista tää homma. Kaarina poisti kanavansa heti. On tääkin kyllä. Pistetään tosta. Kaarina pihalle. Noin. Siitähän se sitten mukavasti lähti taas kävelemään. Semmosta se on. Semmosta se on, joo. Kaarina on keksinyt jonkun uuden jutun tänne. Se on keksinyt, miten se pystyy kirjoittelemaan tänne ihan ilman, että sitä ei pysty edes pannaamaan. Aatelkaa. Eikö se ole mielenkiintoinen juttu? Kaarina on keksinyt jonkun uuden jutun. Kyllä nämä
kaarinat on oikeesti tota hienoja tyyppejä. Toi onkin tota mielenkiintoinen hommeli. Mielenkiintoinen hommelihan tää on. Tää on muuten hieno keksintö. Joku on keksinyt nyt hyvän pukin. Mutta ei se mitään, kokeillaan tollasta nappia sinne. Tätä mä en nyt ymmärräkään, että miten tää on mahdollista, mutta kaikkihan on maailmassa mahdollista. Kaikkihan on maailmassa mahdollista, että tota. No niin, sitten pistetään kuulkaas tässä taas pyörimään nauha, niin sillä me mennään eteenpäin. Siellä on nyt lähti 3 tuntia. Noin, aloita kaappaus siitä ja tosta lähti. Mutta kyllä se kaarina voisi laittaa sen oman kuvansa näkymään sinne. Se olisi paljon kivempi katsella sitä, kun olisi tota oma kuva. Mitäs se nyt on? 14, 15, 16, 17, 15 laitetaan kellot herättämään. 17, 15, noin. Siitä se nyt sitten lähti. 17, 15, hyvä. Se on siinä nyt sitten. Se lähti menee se talteen. Ja sit viedään tää. Tää viedään tonne. Tää on tallennettu nyt sitten tohon. Noin. Tällainen kasetti tossa pyörähti. Pyörähti ja toi tallentuu tuolla. Hyvä. Nyt me laitetaan tota tästä nappulasta, kun nyt se on väärinpäin, näettekö? Nythän se niinku tavallaan päällä, mutta nyt se on niinku pois, mutta kun siellä oli ne vaihtokytkimet sellaiset jännät. Piti tehdä näin. Kohta joutuu muuten viemään taas keskusvarastolle tavaraa. Siellä on tota hommelit taas sitä rataa, että pitää laittaa. Näs kattoo, mitä täällä nyt tapahtuu. Mennään katsomaan taas, mitä täällä niin kuin tapahtuu. Otetaan tosta vähän se. Otetaan tästä vähän sen tota tavaraa. Tavaraa vähän sen. Tohon mä laitoin, kuulkaas ihmiset, lampun. Eikö se ole hienoa? Tuon voisi kyllä kiristää jossain kohtaa. Onks meillä rukaria täällä? Onks meillä oikeasti rukariaka täällä? Mä en ole ihan varma. Siika taas vähän sen tossa. Onks meillä tota. Onks meillä tota kenties niin. Onks meillä kenties niin tuota täällä. On tos joku rukari. Katsotaan huvikseen, saaks me tällä. Tää tältä puolelta laittaa kiinni. Ettehän te ees nää. Katsotaan silleen, että te näette, kattokaa, kun tähän tuli. Mä siirsin sen lampun tähän. Ei se tällä rukalla onnistu. Onks meillä jotain sellaisia
Meillä on sellaisia ruuvimeiseleitä täällä, millä tän nyt saa tehtyä. Ei me sitten sitä tehdä, ellei tässä nyt. Tossa muuten on. Tässä on oikea meiseli. Tällaisen saa kiinni. Täältä. No nyt se on huomattavasti tiukempi. Nää on niitä oikeita lamppuja, ihmiset. Näitäkin oli muuten tuolla monessa roskiksessa. Ihan niin kuin silleen olivat odottelemassa, että ota minut ja vie minut ja näin. Ja kyllä mulle tollaset lamput kelpaa. Noi on oikeasti paljon parempia, kestävämpiä ja hienompia lamppuja kuin kun esimerkiksi niin kuin ne muovihimmelit, mitä tuolla on niin kuin tarjolla. Onkohan mun tasoja vähän liikaa tuolla? No niin, ihan varma. En tiedä sitten, että onko. Onko vaiko eikö? Joo. Ai. Mitäs sitten? Laitetaan täällä huvikseeni tiedoston siirto menemään. Kokeillaan, onko toi. Toi on siirtynyt. Onkohan se nyt oikeasti niin? Nyt on vähän väärässä kohtaa täällä. Otetaan senttitilaa. Mahtuu käsi tänne väliin. Lähtikö sieltä nyt, että tää kävelee? Taisi lähteä. Onko tuolla kuinka paljon tilaa muuten? Otetaan tonne kanssa. 56,9 gigaa. Sitten tonne E-asemalle. Emeli! Sinne otetaan toi VHS-35. Noin. Ja sitten tuonne F:lle otetaan nyt sitten tammikuu ja nämä kaikki videot tosta. Ja pitäisikö meidän laittaa tänne samalla, kun ei muutakaan tekemistä nyt tässä on, niin pistetään tää lataamaan tätä viimeisintä junia jokaiselle tarpeen mukaan. Eikö se ole hyvä? Se on hyvä video. Junia jokaiselle tarpeen mukaan. Myös Kaarinalle. Kaarinakin tarvii junan. Kaarina tarvitsi rakkautta ja läheisyyttä. Toivottavasti se joskus sitä tulee saamaan. Muuten silloin tollanen tulevaisuus, että se kirjoittelee ja katsoo Pasi Viherohon jokaisen videon. On siinä kyllä karmea kohtalo oikeasti ihmiselle. Kaikki videot on pakko katsoa. Ihan pakko. Perseestä on, mutta pakko on katsoa. Eikö se ole muuten kamala kohtalo?
tää on oikeesti jostain karmeesta sadusta tää tarina, paitsi että tää on niinku totista mitä tuolla tapahtuu? En kai mä nyt jumaliste tonne sitä laittanut siirtymään. Voi helvetti. Kyllä mä nyt saatana laitoin. Voi helkuti helkuti. Ei mun pitänyt tonne sitä laittaa. Otetaan se sitten sieltä pois. Ei sen tarvi nyt sinne mitään laittaa. Tässä on nyt sitten oikee niin kuin kasetti. Toi laitetaan nyt sitten. Aina niitä sattuu ja tapahtuu näitä tällaisia pikkuerheitä tälleen niin kuin tällaiselle vanhalle dementoituneelle herrasmiehelle. No niin. Nyt meillä on siellä levy. Onkohan se ihan, muistaakseni tää oli, se on nyt sit E-asema. Mikä mun piti laittaa? Mihin se muuten sitä siirtää? Ei kun niin, nyt se vetää sitä sinne. Tehdään uudestaan. Eikö mä sanoin, että se oli? No nyt meni taas vähän metsää sen tonne. 35 mun piti laittaa. Laitetaan tollanen. 35 ja tonne menee. Hei, nyt mä laitan tän päälle ja mistä mä saan tän päälle? Tosta. Katsotaan, että löytyyks. Toi pitää laittaa nyt tonne jemmaa. En mä nyt mitään lähetyksiä pysty tässä valitettavasti tekemään. Nyt ei resurssit riitä siihen hommaan. Mut kyllä me joku lähetys tehdään. Katsotaan nyt, jos saadaan tää sähköhomma tässä selville. Muuten siellä pyörii vaan niinku radioon pyörii vaaliohjelmaa. Et mun täytyy tässä tuota hommaa mietiskellä, miten se menee. Olikos meillä on tämä? Oho! Kyllä se ressi vaan. Ressi aiheuttaa tollasia juttuja. Ei ole ilmeisesti ollut terveysjäätelyä, että on ollut jotain. Jotain ei niin hyvää. Mut nyt on taas yksi juttu kopioitu tonne piiloon ja hyvä niin. Hyvä niin. Saas nähdä, tuleeko ensi viikolla Helsingin reissu. On vähän semmosia elkeitä, että saattaa olla, että Helsingin reissu tulee. Niin kuin noita firman asioita. Niitä luultavasti tulee. Ja samalla saa sitä ihanaa terapiaa, mitä nykyään niin harvoin saa. Terapiaa, tiedättekö? Miksi tää kestää näin kauan? Ai jaa, pitäisikö lähteä ottaa pienet nokkaunet, olisiko siinä mitään? Olisiko siinä mitään järkeä?
oishan siinä. Totta kai siinä olisi järkeä, vaikka millä mitalla. Nyt se muuten aukesi. Joo, tännehän mä näitä. Ihan väärään paikkaan laitoin. Poistetaan. No niin, nyt meillä on täällä. Tuon voisi laittaa siihen. En tiedä, kannattaako tällaista uhrata soittokoneeseen, hei. On vähän prämeä. Vähän sen prämeä meinaa tota. Joo. Missähän mulla on puhelin muuten? Katsotaas huvikseen tosta tota. Ai, miten mä laitoin tota. Väärin! Onks tää nyt? Joo! Mennään tosta lähetään. Tosta lähdetään menemään. Hyvää päivää, Krikke. Mitä sinne kuuluu?
mulla on täällä tota tällainen prokkis taas vaihteeksi menossa. Hei, sainkohan mä jo ladattua muuten sen yhden jutun? Katsotaan säkkiä toi tosta. Laitetaan toi kohta soimaan. Katsotaan saadaanko me tosta. Hei. Onko täällä mitään? Toi on pois. Laitetaan toi. Tuossa on sun alkuperäinen valokytä. Pikkapusa. Noin. Tää irvistää. Mä en tiedä, tää ei mene. Vikaantuminen menee tässä junassa. No, tuon voi laittaa julki. Sinne tulee, kuulkaas teille, kohta video toiselle kanavalle. Eikö oo ihanaa, että videoita tulla tupsahtelee näin niin kuin hartaana pyhäpäivänä. Hartaana pyhäpäivänä lähtee noin. Siitä lähtee junaa jokaiselle ihmiselle. No, siitä julkaisen ja näin. Sinne läks. Ja tätä myötä mäkin lopettelen. Pitäkää lippua korkealla ja Marjatallekin terveisiä. Laita seuraavaksi parempi profiilikuva sinne. Se on vähän tyhmän näköinen. Vai mikä Tatjana tää nyt on? No ei voi muistaa tollasia. Tollaisia, mitä sattuu, mistä sattuu, mutta mennään näillä. Moi moi!